on riittävä määrä yöunta minulle? Multa kysytään usein univalmentajana, että paljonko nyt ihminen tarvitsee yöunta? Ja silloin itse asiassa todella suuri ero, puhutaanko, että millä pärjää ja kuinka paljon tarvitsee. Aikuisista meistä jokainen pärjää seuraavana päivänä työssä, vaikka olisi vähän vähempikin määrä yöunta takana. Mutta jos mietitään terveyden kannalta, jos mietitään suorituskyvyn kannalta, niin jo muutaman päivän vähäisempi yöunen määrä käynnistää meidän elimistössä tiettyjä negatiivisia toimia. Ja se, että me tunnetaan se aika herkästikin jo muutaman yön valvomisen jälkeen, että suorituskyky laskee. Mutta jos mietitään parhainta tapaa, kuinka sen voi selvittää, että mikä määrä yöunta minulle on hyväksi, niin voi miettiä taaksepäin ja miettiä sellaista aamua ja sellaista työpäivää, jolloin on ollut vireä, hyvin energinen olo. Ja mietti, että miten nukuinkaan edellisenä yönä. Yleensä siitä löytyy vastaus, että mikä se optimaalinen, minulle sopiva yöunen määrä on. Jos mietitään tutkimuksia, suomalaisten naisten keskimääräinen, kuinka paljon naiset tarvitsevat yöunta, on noin 7,5 tunnin kohdalla. Miehillä unen tarve itse asiassa tutkimusten mukaan on pikkasen enemmän. Suurin osa ihmisistä raportoi ja kertoo niin, että semmoinen 7,5-8 tuntia yöunta on optimaalinen.